lista ykkönen? Vai se, joka kirjoittaa riiminsä nokkelasti? Vai se, jonka tyyli kutsutaan katu uskottavaksi? Vai se teknisin? Vai se, kenellä pisin ura? Vai se, jonka kuva tyylikkästi postattuna? Käynniskisa, kuka paras? Vaikka en tiedä ees, mitä meinaa haras. Mulle se meinaa, et koita saada hyvää aikaa, joten töitä tehdään se eteen, mikä rakas. Joka kolmas haluu olla games paras. Joka toinen haluu tulla superstaraks. Kaikki halus vitsaa statusta rahaks. Haluun olla paras. Joka kolmas haluu olla games paras. Joka toinen haluu tulla superstaraks. Kaikki halus vitsaa statusta rahaks. Haluun olla paras. Säkin haluut olla Paras. Mäkin haluun olla Paras. Jokainen haluu olla. Okei, itekin haluu olla paras niin monessa asiassa, mut en mä pysty kaikkeen kun en oo mikään masina. Silti valmiina tekee kaikkeen niin se ete et pisimmän tikun askista vetele, niinku se ois arkista. Ainetta tankissa, kasa hittejä pankissa, opetellut pysyt tahdissa. Bucket listaa mä rastita, yks on taas maalissa ja naulatko balanssissa, kun on lavas pittaa. Joo, mä en koskaan missaa, kirjoitan tulevaisuutta, en oo iki osannut hissaa. Liikun niin sulavasti, mietit miten jävän kisaa. En kaipaa klotti, joka kestää 15 minsaa. Menestystä on monella mittarilla, jotkut chigaa liksaa ja toiset fiilaa mist vaan. Mitä eteen tulekaan, antaa lisää virtaa. Sama tehdään uudestaan niin kauan et se klikkaa. Joka kolmas haluu olla games paras. Joka toinen haluu tulla superstaraks. Kaikki halus vitsaa